Terveisiä täältä Sharm el Sheikhista, ilmastohuippukokouksesta COP27. Me ollaan täällä ministeri Hanna Sarkkisen kanssa vähän eri rooleissa, mutta samalla asialla, eli pitämässä Pariisin sopimusta hengissä. Sulla Hanna on ollut täällä nyt tiukat päivät ja sä oot ensin muun muassa sukupuolten asia. Kerro vähän, ketä sä oot tavannut, millaisia keskusteluja sä oot käynyt? Joo, mulla on ollut tosi mielenkiintoiset pari päivää. Mä oon osallistunut keskusteluihin liittyen tasa-arvoon ja vammaisten osallisuuteen ilmastotoimissa. Ja olen tavannut ihmisoikeuspuolustajia, YK-järjestöjä ja monenlaisia toimijoita. Ja kyllä täytyy sanoa, että on tälle viestille siitä, että ilmastotoimissa täytyy ottaa huomioon tasa-arvo ja naiset, niin sille on kyllä paljon kysyntää, koska naiset muodostaa puolet maailman väestöstä, mutta jää usein syrjään ilmastotoimista päätettäessä tai ilmastonmuutoksen vaikutuksia heihin ei oteta riittävästi huomioon. Eli osa tätä ilmasto-oikeudenmukaisuutta, mistä me puhutaan. Mikä sun mielestä on tämän ilmastokokouksen tärkein anti? Mikä on se paras, mitä me voidaan saada täältä? No kyllä mielestäni tärkeintä on pitää Pariisin ilmastosopimus hengissä, pitää 1,5 asteen tavoite hengissä. On huomattavissa, että on aika paljon tällä hetkellä ristiriitaa kehittyvien maiden ja teollisuusmaiden välillä, mutta on tärkeää, että päästään yli niistä ristiriidoista ja jatketaan yhteistä työtä ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi ja siihen sopeutumiseksi, koska tämä on koko maapallon yhteinen asia. Ja tässä ollaan saatu edistystä, koska se niin sanottu loss and damage, eli vahingot ja menetykset, mikä on iso kysymys, mitä kehittyvät maat on pitänyt esillä, että miten me, joilla on historiallinen vastuu tämän kriisin aiheuttamisesta, heillähän ei ole, miten me osallistutaan niiden vahinkojen ja menetysten korvaamiseen. Ja siinä on suoraan sanottuna se, että rikkaat länsimaat panee vastaan, koska silloinhan me myönnettäisiin syyllisyytemme. Siitä voisi seurata jotain ikävää. Mutta se on ehdottomasti, kehittyvät maat on saatava pidettyä mukana, koska ilman heitä me ei tulla onnistumaan tässä. Hyvä. Me jatketaan tätä ja yritetään tavata mahdollisimman paljon ihmisoikeusaktivisteja, jotka täällä valitettavasti ovat hyvin ahtaalla.